Tällä viikolla on ajeltu tällaisella maailman nopeimmalla sarjavalmisteisella Volvolla, eli EX30, ja tää on tää Twin Motor Performance, eli huikea suorituskyky tällaisessa hyvin tavallisen näköisessä autossa. Ja videon lopusta löytyy sitten todisteita siitä, kuinka hyvin tää kiihtyy 0-100, eli käydään tuolla Oikosken testiradalla kokeilemassa, että pitääkö valmistajan antamat lukemat paikkansa. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Mut nyt katsotaan ensin vähän tätä ulkonäköä ja miten tästä joku osuvasti onkin sanonut, että keulasta tää ilme on hyvin itsevarma ja ehkä siinä noi etuvalothan on aika omintakeiset, vähän niin kuin tollaset 8-bittiset sellaiset neliömäisistä elementeistä koostuu sitten nuo ajovalot ja mun mielestä ne on tosi kivan näköiset. Mä tykkään ja siinä on edelleen tää Thorin vasara-kuvio kuitenkin säilynyt ja muutenkin tää on nyt tätä, voisi sanoa Volvon tällaista uudempaa design-käsialaa, eli tässä on nyt otettu vähän uudenlainen ote tähän, että on vähän kulmikkaampaa. On oikeastaan poistunut ne kaikki sellaiset pyöreät muodot ja oikeastaan vaan tällaista vähän terävämpää tää muotoilu ja hyvin sellaista mun mielestä skandinaavista ja Volvolle sopivaa. Ehkä vähän sitä tiiliskiveä on edelleen tässä huomattavissa, mutta kuitenkin sellainen modernilla tavalla. Ja korimallinahan tää on siis pieni SUV, en tiedä voisiko sanoa jopa B-luokan SUV. Ehkä C-luokkaa tätä ei voi laskea, tämä on sen verran pieni kokoinen kuitenkin tuolta takapenkiltä ja tavaratilasta tämä auto, että kyllä tämä mun mielestä menee tähän B-luokan SUV kautta crossover-luokkaan. No kylkilinjassa ei nyt oikeastaan ole mitään ihmeellistä, merkittävää, merkille pantavaa, mutta nuo pyöräkaaret, niin tässähän ei ole sitä leveätä muovilistaa siinä pyöränkaaren ympärillä, mutta se sisälokasuoja tulee sieltä niin kuin jopa sentin pari ulos siitä pellireunasta ja se kyllä varmasti suojaa aika hyvin tuota peltiä. Et siinä on taas ehkä vähän sit säästetty materiaaleja, mutta saatu se sama toiminnallisuus kuitenkin sillä pienemmällä muovimäärällä. Takaahan tää on myöskin ihan tyylikäs, vähän samanlaista pikselimäistä valoa sieltä löytyy ja melko pysty toi takakontin ikkuna, että sillä on saatu sitten vielä lisää tilavuutta tonne takakonttiin. Varmaan tätä autoa myydään eniten harmaana ja se on mun mielestä tosi sääli. Ja nyt tässä kyseisessä yksilössä on tällainen kiva keltainen väri ja tää kyllä on kiinnittänyt huomiota hyvällä tavalla. Suosittelisin kaikille, jotka harkitsee Volvo EX30 ostamista, että älkää ostako harmaana, vaan ostakaa joku vähän pirtsakampi väri, niin saadaan vähän niin kuin iloa ja eloa tähän auton väreihin, mitä Suomessakin näkee. Nämä on kyllä aika harmaita, mitä Suomessakin tulee vastaan. Että tämä on tällainen ilopilleri ja toisaalta tämä kirkas väri nyt vähän antaa viitteitä siitä, että tässä autossa on myös vähän suorituskykyä aika paljon enemmän kuin keskivertoautoissa nykyäänkään. Et sit kun tää on harmaa, niin tässä ei oikeastaan mikään anna sellaista viestiä, että tää on tällainen performance-auto. Eli mulle tulee tästä autosta mieleen sellainen jakkupuku siinä mielessä, että tää on niinku sellainen todella asiallinen, tyylikäs, luotettava, ehkä vähän kallis, mutta myöskin ehkä hitusen tylsä, ei niinku sellainen välttämättä kiinnitä kauheasti huomiota, mutta kuitenkin hyvällä tavalla niinku luotettava ja hyvä kumppani, voisi sanoa. Sitten tämä jakkupukulinja nyt jatkuu, kun hypätään tänne autoon sisälle. Tämä kangas, tämä vähän tällainen villakangasmainen istuinverhoilu täällä, niin tämä on just sitä jakkupukukangasta. Ja samaten tässä kojetaulussa on tällaista vähän niin kuin lasikuitun tapetin näköistä harmaata struktuuria, mikä nyt sointuu hyvin ton
kankaan kanssa yhteen, mutta edelleen se sama pukufiilis säilyy. Ja kun tänne ekan kerran hyppää sisälle, niin ehkä nyt tässä kiinnittää huomioon tähän minimalismiin, joka on mun mielestä vedetty jopa vielä pidemmälle kuin Teslassa. Tässä on vaan keskinäyttö. Se on aika pieni kokoinen, että se kyllä ehkä saisi olla vähän isompi. Mutta sitten myöskin kojelauta on hyvin yksinkertainen. Ja noi kaiuttimetkin on vedetty tuollaiseen soundbariin tuohon tuulilasin alle. Eli ovissa ei ole mitään kaiuttimia. Lasinnostajatkin on vedetty tähän keskikonsoliin, että on vähennetty kytkimien ja kaapeloinnin määrää. Mutta kuitenkin vaikka tämä on minimalistinen, niin tässä on sellainen laadukkuus mukana. Esimerkiksi nämä aivan ihanat ovenkahvat, mistä ovi avataan. Nämä on varmaan täyttä terästä tai alumiinia ja todella jykevän tuntuiset. Voisi kuvitella, että 100 vuoden päästä tästä autosta ei ole mitään muuta jäljellä kuin nämä ovenkahvat. Ne on semmoiset, ne herättää jo sellaisen luottamuksen tämän auton toimintaakin. Mut siis tosi laadukkaat nämä materiaalit. Tämä kojetaulu ei ole mitään kovaa muovia, vaan tämä on tällaista pehmeätä, pikkusen pehmeätä, tällaista samettimaisen himmeätä muovia, ehkä vähän kumimaistakin, niin se tuntuu ihan kivalle. Ja no, näitä verhoiluvaihtoehtoja on tietysti monia, mutta mun mielestä tämä on kyllä yksi tyylikkäimmistä ja sointuu hyvin näiden penkkien kanssa yhteen. Sitten myös nämä hallintalaitteet, niin tässä on kyllä tämän koko luokan autoksi ihan selkeästi paras ergonomia. Että nämä viikset on nyt 2 viiksiä, toisessa on ajosuunnan valitsin, sitten laitetaan myös vakionopeus säädin päälle. Ja sitten vasemmassa viiksissä on tietysti vilkut ja pitkät valot, mutta myös pyyhkijän käyttö sekä etu- että takalasille. Ja nämä on mun mielestä tosi hyvät. Tässä on tällainen iso pyöritettävä nuppi, josta valitaan toi pyyhkijöiden nopeus. Et ergonomia on kyllä siinä kohti tosi hyvä. Ja no ratti on nyt vähän tällainen litistetty ympyrä ja aika pieni. Nyt voi tietysti rattiin huoletta pienentää, kun ei ole sitä kuskin näyttöä ollenkaan. Tuossa kuskin edessä on vaan toi kamera, joka sitten tarkkailee kuljettajan vireystilaa ja mihin kuljettajan katse kohdistuu ja sitten alkaa valittaa, jos liian pitkään kattelee vaikka radiota. Harmi vaan, ettei tässä ole hoodia, koska sen kanssa tää olisi ihan täydellinen mun mielestä tää infotainmentti, että siinä riittäisi, että olisi nämä nopeusnäyttö ja ehkä vähän navigaatioapuja, niin sillä pääsisi kyllä hyvin pitkälle. Myös tämä keskikonsoli on mun mielestä todella hyvä. Tässä on tällainen ulostyöntyvä laatikko. Ja tämä tulee 2 osassa ja sitten on vielä tällainen mukijakaja tossa, jota voi säätää. Et jos tarvii paljon tilaa tää laatikko sisälle ja tohon saa isonkin käsilaukun. Ja sitten toisaalta tässä on nyt sellaisen manspreadin, että mä tiedän oikeastaan yhden auton, jossa saa vielä leveämmän manspreadin ja se on Renault Twizy. Mutta tässä on todella hyvin jaloille tilaa ja sitten taas toisaalta jos on vähän dynaamisempaa ajoa, niin kun ottaa tämän lokeron ulos, niin sitten siihen saa tuettua tämän oikean polven. Ja tämä myös tavallaan tämän keskikonsolin läpi menee tommonen aukko, että voisi jopa tuollaiset pienemmät hiihtosukset sitten työntää tuosta keskeltä läpi tai jotain muuta pientä pitkää tavaraa. Ja tuosta löytyy myös tietysti puhelimen latauspaikka ja sitten on keskilokeron alla on vielä hyvin säilytystilaa tuollaista, minkä saa vähän näkösuojaa. Ja yksi erikoisuus on myöskin tämä hanskalokero, joka aukeaa tästä keskeltä, eli se ei ole tuolla apukuskin jaloissa, vaan tässä keskellä ja sillä saadaan sitten tonne vähän lisää tilaa, polvitilaa tonne apukuskin puolelle. No ehkä niin kuin tässä kuskin paikalla tämä heikoin lenkki juuri tässä nelivetosessa performance-autossa on se, että tämä sivuttaistuki on aika heikko. Ja myös taas mulle tämä istuinosa on aivan liian lyhyt, mutta tuossa kun Hannu kävi vähän lyhytjalkaisempana istumassa, niin hänellä ei ollut mitään valittamista penkin suhteen. Että kannattaa käydä kokeilemassa, mikä sopiiko itselle tämmönen jakkara. Mutta pidän kyllä tästä kangasverhoilusta tosi paljon, koska tää ei hiosta ja hengittää hyvin. Ja myöskin talvella sitten on paljon lämpimämmän tuntunen kuin joku vegaanin nahka. Ja näissä
oviverhoiluissa myös, niin tämä näyttää niin kuin äkkiseltään vähän jopa mustalle styroksille tämä ovien alareuna. Mutta kovaa muoviahan tämä on. Mutta toi kuviointi tai struktuuri tuossa tekee sen, että siinä ei sitten näy myöskään noin naarmut niin helposti, että hyvin käytännöllistä. Ehkä nyt niinku varmaan huomaatte, niin mä oon puhunut tämän auton kohdalla tästä sisustuksesta enemmän kuin varmaan missään muussa autossa. Ja jotenkin tässä tämä minimalismi ja nämä laadukkaat materiaalit, niin tässä on tosi hyvä feng shui tässä autossa. Että tässä niinku ihan mielellään istuskelee ja heti niinku pulssi taas laskee ja tässä ei ole sellaista sekamelskaa ja värien kakofoniaa niin kuin jossain kiinalaisissa autoissa saattaa olla. Ja kuitenkin kun kaikki on laadukasta, niin vaikka sitä on vähän vähemmän, kun se on laadukasta, niin tästä tulee kyllä sellainen sopivan premium fiilis ainakin mulle. No sitten takapenkin olosuhteet on kyllä sitten aika niukat. Nyt mä en voi olla vertaamatta tätä autoa Smart 3 ja 1, koska ne on saman platformin autoja. Ne käyttää ihan tätä samaa perusrakennetta eli pohjalevyä. On samat moottorit, sama tekniikka, samat akut. Niissä on pikkusen pidempi toi akseliväli ja sillä on kyllä aika suuri merkitys sitten tuohon takapenkin ja peräkontin tiloihin. Että takapenkki kyllä ei oikein meikäläisen istuessa edessä, niin kyllä vaikea siellä olisi jonkun takana istua, että se jää aika niukaksi toi jalkatila. Ja myöskin toi ovi on aika kapea ja sinne on sitten vähän hankalampi pujottautua, koska se penkin selkänoja on sitten selvästi taaempana kuin toi oven takareuna. Mutta päätilahan siellä on hyvin kuitenkin, koska toi kattolinja jatkuu aika lailla vaakasuorana tuonne taakse asti. Ja takakontissa on nyt sitten 318 litraa tilaa, mikä nyt sitten tietysti tähän B-segmenttiin on ihan ok, mutta joillekin se saattaa nyt sitten olla se dealbreakeri, että se ei nyt sitten riitä perhekäyttöön toi tavaratila. Siinä on välipohjan alla kyllä ihan hyvin lisätilaa, että jos sen laskee sinne alas, niin kyllä tämä niin kuin meidän kakkosautoksi riittäisi ihan mainiosti. Kun 2 henkeä pääasiassa tällaisella kulkisi, niin kyllähän tässä sitten hyvin tilaa on, että voi tarvittaessa kaataa penkit tai laittaa tavaroita takapenkillekin. Ja edestä löytyy pieni frankki, se ei ollut kovin montaa, olisiko ollut 18 litraa, että sinne mahtuu sitten se latauskaapeli, mutta eipä paljon muuta. No tavaran kuljetuksia ajatellen, niin tästähän löytyy tietysti koukullinen versio ja 750 kiloa jarruton kärryy saa vetää sekä takavedolla että nelivedolla. Sitten nelivedossa maksimi jarrullisen kärryn paino on 1600 kiloa ja jarruttomana sitten, riippuen nyt vähän akkukoosta, että taisi olla siinä isommalla akulla, niin myös 1600 kiloa ja sitten 1000 kiloa sillä pienemmällä akulla. No sit jos puhutaan tästä ajettavuudesta, niin tämä ohjaustuntuma nyt ei ole mitenkään ihan supertarkka, mutta ihan ok. Ja sitten kun tämä auto on aika pieni, niin se keveys tuntuu myös mun mielestä ja muutenkin tämä koko tuntuu sillä hyvällä tavalla ketterälle tämä auto. Että toisaalta myös sitten semmoinen rauhallisuus ehkä puuttuu, että tällaisella huonolla asfalttitiellä oikein möykkysellä, niin tää on ehkä vähän semmonen rauhaton ja tietysti vielä toi lyhyt akseliväli tekee siitä pikkusen vielä semmoisen kiikkerämmän tässä pituussuunnassa, mutta kyllähän tää ihan hyvin on tää alusta tähän säädetty. Ottaa nyt huomioon, että kuitenkin tää on suuresta suorituskyvystään huolimatta niin aika tällainen mukavuuspainotteinen auto, että tästä ei ole tehty mitenkään kovin jäykkää tai tiukkaa tästä alustasta. Ja sitten taas kun ottaa huomioon tämän muun suorituskyvyn, 428 hevosvoimaa sitä luokkaa, niin ehkä tämä alusta saisi olla vähän tiukempi tähän performance-malliin ja myös vähän paremmat penkit. Et ehkä niin kuin mun hienoinen kritiikki nyt sitten kohdistuu siihen, että mun mielestä tässä mallisarjassa pitäisi olla sellainen välimallin neliveto, joka olisi vähän kesympi, joku 340
hevosvoimaa, mutta kuitenkin neliveto, koska aika moni, varsinkin vanhemmat ihmiset, tykkää nykyään hankkia sen nelivedon jo ihan senkin takia, että sitten pääsee aina turvallisesti sinne kesämökille tai mihin nyt sitten talvella meneekin, niin ei tarvi jännittää, että joutuuko työntö- tai lapiointihommiin. Et pikkusen edullisempi neliveto, vähemmän tehoa, niin muuten samalla lailla niin voisi olla tää aika pätevä tähän mallisarjaan. Tai sitten toisaalta sitten sinne performance-malliin tähän saisi vähän paremmat jakkarat ja ehkä ulkonäköön vähän jotain pientä maustetta lisää, niin sitten tää olisi vähän semmonen hot hatchi. Mut joo, siis suorituskykyä on niinku enemmän kuin tarpeeksi. 3,6 sekuntia 0-100 ja se on kyllä aika huima. Täältä nyt vaan sit pitää valita täältä valikoista, että tällaisessa normaalikäytössä, tässä ei ole siis ajomoodea, tässä on ainoastaan tällainen nelivedon pakkotila, nelivedon suorituskykytila ja silloin se pitää ton etumoottorin koko ajan hereillä. Että tuossa normaalitilassa niin etumoottori tulee mukaan vasta muutaman sekunnin viiveellä, mikä on toisaalta ihan hyvä. Tuollaisessa ripeässäkin kiihdytyksessä niin se ei ole niin äkkipikainen sitten se lähtö siinä ja sitten huomaa, kun se toinen moottori tulee mukaan, niin sitten taas tulee vähän lisää menohaluja. Mutta kyllähän tää niinku kiihtyy todella hyvin. Mutta vaikka tää on vähän tällainen mukavuuspainotteinen tää alusta, niin kyllä tää nyt on kuitenkin ihan hyvin pysynyt tässä mukana vielä, vaikka vauhtia olisikin vähän huonolla tiellä reippaammin, niin ei ole ollut pahempia ongelmia sen kanssa, että ehkä nyt sitten jossain kohti se on pohjannut toi jousituksen joustovara jossain pahemmissa möykyissä, mutta ei kuitenkaan mitään hälyttävää ole löytynyt. Tasapainoinen ajettava, ehkä taas niinku tähän jakkupuku-meininkiin, niin oikein hyvin linjassa tämän auton luonteen kanssa. Mutta ehkä siellä on vähän niin kuin jotenkin tuntuu, että melkein tehoa on liikaa. Ei niin kuin auton muuhun suorituskykyyn nähden, vaan tämän auton tällaiseen luonteeseen ja imagoon, mikä mulle ainakin tästä välittyy, niin ei tarvisi olla ihan näin paljon tehoa. Mutta on tietysti hieno sanoa, että on tehokkain sarjavalmisteinen Volvo ikinä ja nopein. Teknisistä spekseistä, sähköauto-ominaisuuksista. Tässä on 2 akkukokoa. Toinen oli vähän yli 50 kilowattituntia ja sitten vähän yli 60 kilowattituntia. Ja mun mielestä aika riittävät. Tällä on nyt pääsee sen reilun 300 kilometriä tälleen kesäkeleissä. Katsotaan, nyt on kulutus ollut. Tällä mun testiajolenkillä nyt on melkein 800 kilometriä, 18,5. Eli ei nyt mitenkään niin kuin häkellyttävän pieni se kulutus, mutta ihan niin kuin hyvää tasoa, ettei mitään huonoa sanottavaa siitäkään. Eli kyllä sillä niin kuin ihan hyvin sitten pääsee sen 300 kilometriä kesäkeleissä. Motorilla tietysti se kulutus siitä vielä sitten nousee muutaman kilowattitunnin sataselle. Nämä EX30 ei ole ollut mitään järin vihejä, mutta nyt kun on uusia softaversioita tullut, tässä on nyt 1.4, niin ei tässä ainakaan mitään heikkoutta siinä kohti ole. Ja pikalatausnopeudet on ihan reipasta tahtia, 154 kilowattia isommalle akulle ja 130 sitten pienemmälle. Niin se on mun mielestä aika hyvä, koska se on jo melkein niin kuin kolminkertainen siihen akkukokoon nähden. Melkein jo, tai vähintäänkin kaksinkertainen, niin silloin ne lataustauot on siinä reilusti alle puoli tuntia, 25 minuuttia. No sitten näistä ajoavustimista. Kaistallapitoavustin toimii ihan hyvin. Yhden polkimen ajo löytyy, mutta se on kyllä mun mielestä todella heikko. Sitten jos täältä valitsee valikoista ton alamäkiavustimen, sillä saa sitten vähän lisää sitä, mutta se on kuitenkin vain pienissä nopeuksissa. Eli mä kaipaisin tähän vähän enemmän tätä regenerointia tähän
auto. No itse asiassa se taitaa ollakin tuosta nelivedon suorituskykytilasta. Että jos se on päällä, niin silloin tää rullaa enemmän eikä regeneroi niin voimakkaasti kuin sit jos sen ottaa pois. Joo, siinä on selkeä ero. No ellas nyt sitten vähän tällä normaalimoodilla. Että ehkä se nyt sitten siinä riittää, mutta vähän ihmetyttää, että miksi se lähtee sitten pois siinä performance-tilassa. Mutta kaistavahdit on toiminut ihan hyvin, ettei ollut mitään ihmeempiä ongelmia sen kanssa. Eli sähköauto-ominaisuudet on kohdallaan. Toisaalta jos tää on nyt sama alusta kuin Smarteissa 1 ja 3, niin eihän se nyt toisaalta voi olla kauhean paljon erilainenkaan. Ja nyt semmonen pieni juttu tuohon Smarttiin on tullut just uusi softapäivitys ja siihen on tullut V2L eli kaksisuuntainen lataus. Ja nyt kun puhutaan saman platformin autoista, niin ehkä on toiveissa myös sitten, että tähän EX30 tulisi myöskin jossain softapäivityksessä se kaksisuuntainen lataus. Saa nähdä miten siinä käy, mutta senhän me nähdään tässä lähikuukausina. No sitten tästä melutasosta, niin ei tää nyt ihan hiljaisimmasta päästä ole, mutta kuitenkin koko luokkaa nähden, niin tää on mun mielestä hyvällä tasolla. Eikä kuulu minkäänlaisia nitinöitä eikä natinoita eikä kolinoita. Että se laadukkuus on myös tässä äänimaailmassa mun mielestä hyvin läsnä. Tuosta infotainmentista pitää sanoa, että vaikka tää nyt on aika pieni tää näyttö ja monet tekstit menee nyt aika pieneksi, niin tää on kyllä toiminut täysin moitteettomasti. Et nyt on 1.4 softaversio ja mä en ole huomannut minkäänlaista bugia tässä. Oikeastaan sellainen pieni juttu, mitä olen huomannut, kun lähestyn autoa toi avainmokkula taskussa, niin joka kerta se ei avaa niitä ovia. Et se on ainut sellainen pieni softajuttu, mitä tässä on nyt huomannut. Ja sitten myöskin se ajamisen tai käyttämisen helppous tässä autossa. Kun automaattisesti lukitukset aukeaa ja menee kiinni, tätä ei tarvitse käynnistellä mistään. Istut autoon, turvavyö kiinni ja valitset ajosuunnan ja siitä matka lähtee. Ja sitten taas kun olet pysähtymässä, niin ei muuta kuin pysäytät auton ja avaat oven, niin käsijarrut menee päälle, ajosuunta menee normaalille, neutraalille. Ja kun poistut autosta ja kävelet vähän kauemmas, niin ovet menee lukkoon. Miten voisi enää autoilu olla helpompaa? Tässä on nyt just se, mitä toivoisin, että kaikissa autoissa olisi se vaihtoehto, ettei tarvitse koskea mihinkään sammutusnappuloihin enää. Tällaista se sähköautoilun pitää ollakin. Ja tää on kyllä tässä Volvon kohdalla, niin onko otettu Teslalta mallia vai ei, mutta käyttäjäkokemus on kyllä erittäin miellyttävä ja hyvin niin kuin voisi verrata Teslaa tätä käyttömukavuutta. Toi Android-auton kartta toimii tosi hyvin. Valikot on aika helpot ja se mistä erityismaininta hyvässä niin on tämä ylinopeusvarottimen poiskytkentä. Se tapahtuu tästä ohjelmoitavasta painikkeesta ratista yhdellä painalluksella. Ja se on kyllä hienosti tehty. Ja myöskin sitten toi kuljetaan vireystilan valvonta, niin se käytännössä 2 painalluksella saadaan pois tuosta keskinäytön kautta. Mutta se ei ole mun mielestä ollut mitenkään häiritsevä, että oikeastaan tuo ylinopeusvaroitin on riittänyt sen poistaminen. Että ottakaa nyt muut merkit mallia tästä, miten nämä pitää hoitaa nämä lakisääteiset asiat. Et jotenkin tuntuu, että tässä Volvossa on nyt Volvon suunnittelijat on nöyrtynyt katsomaan vähän muita malleja, muita merkkejä, muita malleja ja katsoo niistä ne hyvät puolet ja saatu yhdistettyä tässä sitten monta asiaa, että on saatu hyvä yhtenäinen koherentti kokonaisuus. Hyvä sähköauto. Mä voisin hyvin ajatella, että tää olisi meidän perheen kakkosauto. Todella helposti. Harmi vaan, että hinta on taas se 10 000 liikaa siihen autoon, mutta ehkä jonain päivänä. No sitten tästä hintapuolesta, niin toi takavetonen Core-malli, niin sen hintaan lähtee 38 000. Hinnat on siis vähän noussut nyt niistä julkaisuhinnoista. En tiedä johtuuko nyt sitten näistä tulleista vai yleensä vaan siitä, että kun alkuhypetys on saatu halvalle
mallille ohi, niin sitten voidaan pikkusen hintaa nostaa. Ja kun kysyntää kuitenkin on ollut, niin silläkin varjolla hintaa voi vähän nostaa. Ja tämä nelivetomalli alkaen vähän yli 50 000 ja nyt sitten näillä varusteilla niin tämä onkin jo reilusti yli 55 000 euron auto. Ja se on toisaalta sitten mun mielestä nyt vähän paljon taas, koska nyt on noin C-segmentin nelivetoautot pudottanut hintoja aika reilusti. Eli sieltä löytyy Kia EV6 ja monta muuta merkkiä, joiden nelivetosten halvimpien hinnat onkin jo alle 40 000 euroa. Eli sehän on hyvä asia, että sähköautojen hinnat laskee pitkässä juoksussa, niin hintataso sitten jää alemmaksi. Et nyt sitten tämän koko luokan auto ja yli 50 000 euron nelivetohinta, niin se tuntuu pikkusen nyt tässä kohti kovalle. Ja ehkä senkin takia mä toivoisin, että tulisi sellainen välimallin neliveto tähän jonkun verran alle 50 000 euron hintaan, että saataisiin vähän variaatioita enemmän. Mutta kyllähän tässä niinku hyvää autoa on paljon, jos vaan niinku tilat riittää, niin on todella vaikea taas olla keksiä mitään syytä, miksi en antaisi tällekin autolle hyvä sähköautomerkki. Sähköauto-ominaisuudet on kyllä kohdallaan, kulutus, akkukoko on sopiva, kulutus pieni, latausnopeudet hyvät, löytyy vetokoukkua ja vetokykyä. Ja sitten tää ihana sisusta, niin kyllä täällä on ihmisen hyvä matkustaa. Ja tietysti myös pieni koko, niin sitten kaupunkioloissa, niin tämähän on aika näppärän kokoinen pyöritellä parkkiruutuun. Ja siinä tuli joku toinen EX30 vastaan ja moikkas siellä räpylä pystyssä. Että myös vähän näköjään yhteisöllisyyttä löytyy. Käyhän kommentoimassa, mitä mieltä sä oot nyt Volvo EX30. Voisiko tässä olla teidän perheelle sopiva kulkuneuvo sähköisenä, ja käy myös tykkäämässä videosta. Ja sinä, joka toinen katsoja, kun et ole vieläkään tilannut kanavaa, niin käypäs tilaamassa kanava, niin se helpottaa sitten aina tätä kanavan toimintaa, kun on enemmän massaa, niin saadaan parempia autoja nopeammin ja parempia haastatteluja, kun näyttää, että on paljon katsojia. Niin käy tilaamassa kanava. Ja me palataan sitten seuraavalla sähköautovideolla. Mutta sitä ennen käydään vielä katsomassa, että miten se kiihdytys meni siellä Voikosken testiradalla. Päästiinkö 3,6 sekuntiin? Ja nyt ollaan sitten Voikosken mahtavalla testiradalla jälleen kerran. Ja nyt sitten tuli mieleen, että tämä Volvo EX30, tämä nelivetoversio, niin tämähän saattaa olla kaikkien aikojen nopein sarjavalmisteinen Volvo, koska tämän kiihtyvyys 0-100 oli jonkun verran alle 4 sekuntia. Ja ei tule heti mieleen kyllä, että mikä voisi olla nopeampi vakio Volvo. Niin nyt katsotaan sitten, että miten tämä kiihtyy, ja mulla on täällä vehkeet valmiina. Toivottavasti kaikki vaan pysyy paikoillaan, koska tää tulee olemaan brutaali tää kiihdytys. Että mä tiedän, että täällä on kamat lennellyt ennenkin, niin täältä nyt valitaan täältä valikosta sitten nelivedon suorituskykytila. Se me laitetaan päälle, niin silloin neliveto on heti etumoottorikin mukana. Ei kai siinä muuta kuin pannaan jarrupohjaa, kaasupohjaa ja sitten katsotaan miten lähtee. Ja vähän märkä asfaltti, mutta hyvin lähti kyllä. Ja noin 169 oli tossa noin 200 metrin matkalta. Pikkusen jäi kyllä mun mielestä tolle Smartille nyt tossa. Et nyt ei ole ehkä parhaat mahdolliset olosuhteet, että kostea asfaltti, pieni vastasivutuuli, no on itse asiassa aika lailla vastatuuli. Sitten muuta kuin lappulattiaa, siitä lähti. Ja 100 meni siinä. Joo, kyllähän tää niinku Volvox on ihan ripeä, voisi sanoa, että tää auto ei kyllä niinku ulkoisesti viesti mitenkään, että millaiset
voimavarat täältä löytyy. Tää on vähän kyllä susilampaan vaatteissa ja sleeperi henkeä. ESC off. Katsotaan vaikuttaako se mitä. Ei kokeilla nyt ihan 200, mutta tää lähtö, että mitä se tekee tässä. Ei mitään. Ei mitään eroa. Ja sama loppunopeus. Kyllä niinku tikkaa ihan samat kilometrimäärät on aina tuossa lopussa. Mutta käy kommentoimassa, mitä mieltä olit nyt sitten Volvo EX30. Voisiko tämä olla myös sinun auto? Tämä on aika monen muun suomalaisen valinta ollut tässä viime aikoina ja varmaan tulee olemaan pitkään myöskin. Ihan täydellinenhän tämäkään ei ole, mutta todella hyvä sähköauto taas kerran. Ja myös hyvä auto. Ja nyt näyttää sille, että uusi 1.4 softa, niin mä en ole täällä pahemmin mitään bugejakaan huomannut, eli toimii kyllä hyvin. Käy kommentoimassa, käy tykkäämässä videosta, käypäs tilaamassa kanava ja palataan sitten seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye! Let me go by your side.